Wasberg on vapaan hiihtotyylinen nopea ja taloudellinen useaan maaston kohtaan. Kiinnitä huomiota rytmiin. Wasbergissa jokaiselle potkulle tulee oma työntö. Työntö tapahtuu aina painon ollessa yhdellä suksella ja suuntautuu liukuvan suksen suuntaan. Työntö noudattaa täsmälleen samoja periaatteita kuin tasatyönnöstä. Kyynärpäät ovat aavistuksen ulkona, jotta pito tapahtuu siipi- ja rintalihaksilla. Työnnön alkusysäys tehdään ylävartalon painolla ja työntö suuntautuu aina liukusuuntaan. Vältä vartalon kiertoliikettä. Suoliluut ja hartiat osoittavat koko ajan eteenpäin. Lantio tulee käsien mukana ylös ja eteen. Purista pakaralihakset yhteen. Sillä varmistat lantion edessä pysymisen. Savujen osuessa lumeen aloitetaan ponnistuksen valmistautuminen. Käsien kohdatessa reisilinjan tapahtuu puristava potku sivulle. Toinen suksi tuodaan vartalon alle voimakkaasti. Hiihtoasento on aina hyökkäävä. Siirryttäessä ylämäkeen asento nousee pystymmäksi ja työntö lyhenee. On kyse minkä tasoisesta hiihtäjästä hyvänsä, tärkeintä on hallita näyttävä maaliintulo. Tässä esimerkki, jos haluat osoittaa ylivoimaisuuttasi. Parhaan mahdollisen tekniikan niin ladulla kuin maaliintuloon saat Kestävyysurheilukoulu Electrofitistä.